Pistetään tuosta päälle. Morjes. Hei, me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristeillä ja täytyy viehättäviä naisia. Mikä sun nimi on? Leila Laukkanen, Nurmijärveltä terveisiä. Moi Leila, mitä kuuluu Nurmijärvelle? Hyvää, tietysti. Mikä sun Nurmijärvelle vaaleissa tärkein asia näissä vaaleissa? Eiköhän nämä kunnan asiat ole nyt tärkeitä. Meillä on ainakin tämä julkinen liikenne. Julkinen liikenne Nurmijärvellä? Kyllä. No mikä siinä on julkisessa liikenteessä? Toimiiko se hyvin? Toimii jossain osissa ei. Joku, sä ootte numerot saanut Nurmijärvelle? Kyllä. Mikä sun numero? Katsokaa kameraa ja kerro nimiä, numeroa ja paikkakunta. Leila Laukkanen, Nurmijärvi ja numero 186. 186, Nurmijärvi. Kyllä.